Terve rakkaat kollegat ja ystävät. Kokeilee vähän uusia makuelämyksiä. Laitoin tänne nyt pihvien sekaan tämmöstä koukermaa. Ja tonne naurakastikkeeseen vähän tätäkin. Kotirous. Koskee se kastikkeen. Tää on perunakiehu rakkauden kotimaisuus. Ja vähän paistettua noita kurkkuja muutama. Ja terveellistä kotiruoka tuo. On lämmin tuo ystävän polku. Rakkauden polku. On hyvä, että meillä on lämmin sydän, ruoka, rauha, rakkaus. Tässäkin on mukana muun muassa. Hetki tämän. Tässä on pentu, koiran pentu. Tämmöstä knoura. Tosi hyvä grillausmatto tonne. Ja tää on hyvä kastikkeen teko myös. Kuten moni muu. Ja tää on lisäksi vielä ruisleipää ja juustoa. Ja kylmä lasi maitoa esimerkiksi. On lämmin tuo ystävän polku. On rakkauden polku. Ja jakaa rakkauden hellyyden. Tekee hyvää kotiruokaa ystävällä, ystävällä koulusta, kotia tai mistä vaan. Laami. Ruoanteko on helppo kuin heinän teko, vaikka joku leipominen. Ja perunat kuoriin, että vaikka vähän suolaa pikkasen, tulee hyvä maku. Onko se puoli tuntia vai mitä se on? Minä koittaa haarukalla. On lämmin tuo ystäväpolku, kun jakaa rakkauden kanssa. Ja tekee hyvää kotiruokaa ystävän kanssa. On lämmin tuo ystävän mieleen, jakaa rakkauden ruoan kanssa. Kutasi ja voin tehdä lapsiperheen. Ja tekee hyvää ja helppoa kotiruokaa, niin pysyy terveenä. Ja kuntoilee päivisin, vaikka lähikauppaa kävelee. Ei aina tarvitse olla auto käytettävissä. Potasia vointia tähän arkeen. Ja terveellistä elämäntapaa. Suosia. Kylmällä se maitoa ja rusleipää. Ja vähän kurkkua ja juustoa. Laumia. Vatsan kautta. Terveys on kaikkein tärkein asia. Tänä päivänä on sydämen asia.